lähdettiin koirien kanssa vähän lenkille. Osku, tule! Lähdetään koirien kanssa pikku kävelylenkille. On ihan komea keli täällä nyt. En viittinyt lähteä enää autolla tänne päin ajelemaan. Maasturilla kyllä tietysti olisi voinut lähteä, mutta saapa koira painella vapaana tässä. Oskukin tulee hienosti siellä. Joo, hyvä Osku. Onko kivaa, kun lähdettiin vähän kävelemään?